Tours ei halua sulkea ovia. Miltä kuulostaa? No ei ovia pidäkään sulkea. Kyllä Suomi on osa kansainvälistä yhteisöä ja muuttoliike sinällään on ihan sallittua. Nyt puhutaan lähinnä volyymeista ja tulevaisuudesta, ei välttämättä just tämän päivän välittymistä. Joo, olen aivan samaa mieltä siinä, että ei tosiaankaan olla sulkemassa ovia. Semmoista mielikuvaa on jossakin päin kyllä revitelty, mutta se ei voi pitää paikkaansa. Me ylipäätänsä ollaan sitä mieltä, että maahan voi muuttaa ja työn perässä, kuten tässä jo aikaisemmin mainittiin. Otetaan yksi sitaatti vielä tähän. Se on Teemu Lahtisen sun blogista. Afrikan asukkaat eivät voi elää menestyksekkäästi itselleen ja muille hyvää tuottaen vaativassa länsimaisessa yhteiskunnassa kuin poikkeusyksilöinä. Niin, siis me tiedetään kaikki, että suurin osa Afrikan kehitysmaata, siellä ei ole koulutustaso ylipäätään semmoinen, että meillähän Suomessa on paljon syrjäytymää sen takia, että ei riitä enää niihin nykypäivän töihin taito ja tieto-osaaminen. Miten voidaan kuvitella, että keskimääräinen Afrikasta tuleva koulutettu, tai kouluttamaton siis, pystyisi tekemään, että poikkeusyksilöt on saanut koulutuksen, ja heillä varmasti on ihan samanlaiset edellytykset toimia länsimaisessa yhteisössä, kellä tahansa muullakin koulutettu. Hussein, itse kommentoi. Se, että kun lähtee niin kuin yleistämään, kyllä ensin pahoittelen sitä aikaisemmin, mitä perussuomalaisilta kaikille niin sanoin, että se ei välttämättä ole kaikki perussuomalaisten mielipiteet, ja kiitän myös siitä, että te olette täällä meidän kanssa väittelemässä. Tosin tästä afrikalaisuudesta, kyllä se jollain tavalla pidä paikka sitä, että yhteiskuntaa siellä on edelleen jollain tavalla kehitysvaiheessa. Eurooppana, eurooppalaisena, uussuomalaisena haluaisin kyllä kehittää sen. Sitä, että tietotaitoa, mitä täällä on saanut, jos saamme tältä sen verran tukea, että voimme viedä tätä tietotaitoa sinne. Mutta kyllä he ponnistelevat ja yrittävät koko aikaa, mutta siellä on aina joku, joka on sitä politiikka vastaa tai sitä, että se ei saisi sitä rauhaa sinne. Eli tämä on toinen keskusteluaihe. Minun mielestäni tarvitaan varmaan uusi 45 minuuttia, jos lähdetään siihen puhumaan. No, Johannes, olet tänään blogissasi kirjoittanut, että haluat yrittää jarruttaa monikulttuurisuutta Vantaalla. Mikä siinä monikulttuurisuudessa on niin vaarallista? No, joo, nyt pitää ehkä erotella sitä, että mitä siellä monikulttuurisuudella tarkoitetaan. Jos siellä tarkoitetaan sitä... Mitä sinä tarkoitat sillä? No, tässä tapauksessa mä tarkoitan sillä semmoista enemmänkin ideologista puolta, jossa pyritään siihen, että väkisin luodaan alueita, missä on mahdollisimman paljon eri kansallisuuksia. Mutta jos se olisi tämmöinen asian tila, että on samoja ihmisiä asuu eri alueen, se on tietysti eri asia. Mutta nyt niin kun puhutaan enemmän siitä ideologisesta puolesta. Ja sitä mä ajattelin omalta puolelta jarruttaa sillä, että pyritään sijoittamaan maahanmuuttajia pikkasen eri alueille, ettei tulisi tämmöisiä alueita, joissa olisi useita kymmeniä prosentteja maahanmuuttajia. Ja se, kuten tässä jo aikaisemminkin juteltiin, niin siinä on oma riskinsä aina, kun maahanmuuttajien määrä kasvaa liian iso suureksi. Minun mielestäni tuollainen argumentaatio on juuri huvittava esimerkki siitä, miten te olette jatkuvasti ristiriidassa itsenne kanssa, koska toisaalta haluatte vaalia jonkunlaista kansallista yhtenäisyyttä ja sitten toisaalta haluatte hajasijoittaa maahanmuuttajia, etteivät he saa muodostaa omaa kansallista yhteisöään. Ettekö havaitse tätä ristiriitaa? Ja sitten toinen kysymys minulla olisi vielä Halla-aho. Muun muassa harrastaa pistooliammuntaa, mutta ei uskalla tulla televisioväittelyihin. Onko Suomen sisussa paljonkin näitä pistooliammuntaa harrastavia yksilöitä? Se on nyt ehkä, se ei asiaan ehkä nyt kuulu tähän keskusteluun. Joo, kyllä se on hominen, mitä Jussi Koinen harrastaa. Jatketaan sitä aiempaa. Joo, eli mikähän se sun aikaisemmin kysymys oli? Se liittyy tähän ristiriitaan, joka teillä on tästä. Joo, ei. Siis kansallismielisen perusajatus on siitä, että ihmisyhteisö parhaiten rakentuu tämmöisen kulttuurisesti yhtenäisen ihmispopulaation ympärillä, koska silloin yhdet säännöt vallitsee, yhdet käyttäytymisnormit. Ja monikulttuurisuus perusongelmana on sitä, että on samassa niin kuin lainsäädäntöpiirissä on useita eri sääntöjä, joita ihmiset ei pysty noudattamaan, koska yhdet noudattaa toisia. Ja se on monikulttuuri, se on ongelma, kun siitä tulee ristiriitoja ja aikamyöten konflikteja. Nyt ihan lopuksi lyhyesti. Mitä luulet, että